No niin, jatketaanpas taas Prince of Persia tästä näin, minne viimeksi jäätiin, eli tänne palatsiin. Voisin melkein vaikka vannoa, että tuossa lattiassa on jonkinlainen ansa, josta meidän pitää mennä ylitte juoksemalla seinää pitkin. Jep, olin aivan oikeassa. Se näki suoraan, että hei, katso, siellä on piikkejä. Yeah. Wow. Wow. Ei erityisen mukavalta vaikuttanut. Entäs... Saatana tämmösiä ansoja oikeesti. Pystyks mä menen tästä näin vähän helpommalla tavalla, eli vaan yksinkertaisesti hyppään tänne. Okei, missä mä nytten oon? Pääsikö mä takaisin ylös? Pääsen. Eiks niin? No. Jep, pääsen takaisin ylös tästä näin. Pistäis vähän isommalle tätä headsettiä, kun mä kuulen omaa puhetta, tai siis omaa puhetta niinku peliääniä ollenkaan. Tästä täytyy vaan näemme juosta seinää pitkin, ai! Ouch. Se ei mennyt hyvin. Kokeillaan uudestaan, ajoitetaan tällä kertaa vähän paremmin. Yes. Okei, okay, mä en tiedä tota noin niin, miten toi se Prince of Persia... Warrior Within oikein niinku päätty. Joten mä voin vaan arvata, että minne tää prinssi on hukannut sen ajankelauskyvynsä. Kun siinä pelissä oli semmonen tota noin niin mahdollisuus, että jos tota noin niin liian monta kertaa, tai siis jos munasi jotain, niin siinä pystyi kelaan aikaa niinku taaksepäin ja sit sitä kautta tota noin niin pelastaa nahkansa. Pysykö mä juoksen tästä näin ihan suoraan vai kuolenko mä, jos mä juoksen nyt? Okei, okay, menoks? Wow. Joo. Tästä tosta noin uusi miekka. Poimitaan. No, poimissa. Noin. Mikä? Rage of Darius. Jonkinlainen hyökkäys ilmeisesti. Wow. Okei. Toi avas meille luukun. Onks tää joku ajallinen juttu, että... tuskin. No tosta... hetkonen. Okei. Näin se menee. Pay attention to what the prince overheard as he drew close to where I was being kept. Vedetään tuosta vettä ensin naamaa. Hörps, hörps. Meitä on turha kuitenkaan tallentaa vielä, koska en mä aio lopettaa pelaamista tässä hetkessä. Tää niinku ihan vielä tässä vaiheessa. Katsotaas vähän minne tässä vois mennä. Tosta varmaan voidaan mennä. Many years ago, I journeyed with the Maharaja of India to the island of Time, intending to claim its secrets. What we discovered was a barren, ruined place. Empty hourglass covered in jewels. And books. Such secrets they contained. Even then, I was an older man and knew that my time would soon be at an end. The books showed me that life eternal was not beyond my reach, but it required the essence of the Empress herself, the power of the sands. But you were gone. They were gone. Or so I thought. I turned my attention towards other pursuits and left that. Four weeks ago, the dagger stirred and showed me things. Whispered to me in my sleep. It drew me here, towards Babylon. Alas, Maharaja does not share my dream. Would not grant me. Oh, I slew him and claimed his king, his army, my own. Nothing must come between me and my desire.
Elikkä tosta äskeisestä puheesta, mikä tuolla kuului, niin vois melkein päätellä, että että se tikari, jolla pystyy sitä aikaa niin kuin säätelemään, niin on tällä tyypillä käytös, ketä tässä äsken puhu. Mä en tiedä, ilmeisesti se jollain tavalla liittyy tohon edelliseen peliin. Mutta mä en oo pelannut sitä, niin mä en oikein tiedä. Pystyks mä tästä näin tekemään? En pysty. Okei. Okay. Ai! Left kick, bla bla bla. Okei. Okay. Näin. Tyyppi kuoli hienosti hidastettuna. Mä en varmaan halua mennä tähän niin kuin valtaistuimelle. En. Varmaan haluan mennä jonnekin muualle, luulisin. Vai onko näin? Haluanko mä tosiaan mennä tuohon valtaistuimelle? Onko sinne jotain sellaista mitään? Okei. Okay. Pitääks mun hakata se palasiksi tai jotain? Kylläpäs tässä nyt taas on päävaivaa tähänkin peliin. Minne helvettiin mun pitäisi mennä? Hypätä toiseen pilariin, kohky. Mahdollisesti. Sitten hypätään tohon väliin. Käännetään ympäri. Hypätään selkä. Oi, kato. Kaksoismurha. Vitsi, tää on hienon näköistä. Juman kautta oikeesti. Pakko sanoa vaan, että helvetti. Recklessly, the prince drew his weapon and charged forward, intending to rescue me. It was as if he had learned nothing from his past adventures. Or perhaps he'd simply forgotten, made blind and deaf by fear and rage. This is how it happened. This is how I died. No! We have a pair of bimbos in jeans. Ah, you must be the